Se on moro ja tervetuloa Taksi Janne Välimäen uuden koeajovideon pariin. Tänään ollaan täällä Tampereella Ylöjärvellä Autolähde Oyn pihalla. Miksi? No siksi, että Xpeng on tullut tänne jälleenmyynti autoksi ja heiltä löytyy sitten myös merkkihuolto täältä nykyään. Pitihän se heti tulla, kun Pirkanmaalle tämmönen tuli, niin tsekkaamaan, koska Xpeng on hyvin mielenkiintoinen merkki taksikäyttöön. G6-malli on hyvin samanlainen kuin Model Y, mikä löytyy itseltäkin. Ja siinä on nopeat lataukset, hyvät tilat. Ja sitten löytyy vielä, oliko se G9-malli, sitä mä en ole hirveästi tutkinut, mutta se on kans valtava iso, mutta onko se sitten vähän liian iso taksikäyttöön, se ei ole mua niin itseä kiinnostellut. Mutta nyt on tullut vielä kaiken lisäksi ihan uusi auto myyntiin ja ollaan ihan ensimmäisten joukossa koeajamassa tätä, eli Xpeng P7 Plussa. Kyseinen malli näkyy tässä takana. He lupaa Suomen nopeinta latausta, ehkä maailman nopein, en tiedä, mutta 12 minuutissa 10%–80%. Kerkeekö siinä ajassa juomaan edes kahvikuppia? No, sitten siinä on paljon tekoälyä, valtavat sisällätilat ja valtava takatila peräkontissa. Näähän kiinnostaa meitä valtavasti. Joten mennään katsomaan nyt tonne sisälle vielä lisää, että mitä sieltä kaikkea löytyy ja käydään koeajamassa tää auto. Mennään. Oisko meidän pitänyt kääntyä? Mihin tääkin tie nyt päättyy? En pysty vastaan kysymyksiin, baby. Tärkeintä, että olet nyt siinä. Ei voi tietää, mihin tää tie viekään. Emmekä tiedä edes, missä olemme. Ei maindaa mikään kunnon kohtalo, joka viettää. On meillä vain täällä toisemme. Olemme kadoksissa, keskellä ei mitään. Ei meillä ole suuntaa, ei määränpäätä. Ei haittaa mikään kunnon kohtalo, joka määrää. Ja tämä kohtalo, se kohtelee meitä hyvin. Kohtelee meitä hyvin. Kohtelee meitä hyvin. No tässä on nyt tää G6-malli. On kyllä hienoa laatua on. Tyylikästä. Ja tässä on tuotu tää näyttö, hyvän kokoinen näyttö tähän näin. Tässä on paljon Teslan tyyppistä on, niin kuin sanoin, ja lasikattokin on samanlainen. Tiloiltaan hyvin samaa näyttö, mutta tää on nyt tuotu tähän näin, että kun Teslassa on niin pelkistetty se niin tuotu tähän sitten nopeus ja paljonko on akkua ja ynnä muuta tietoa. Joo, tää taitaa pitää tämmösen äänen niin kuin vähän futuristisen laitteistoäänen, että kuljettaja tietää, että auto on päällä. Mä en nyt muuta keksi. Vai onko täällä joku rentoutumistoiminto päällä? Joo, se muuttuu, kun nopeus nousee. Täällä on hudi varusteena. Tulee kuolleen kulmat näkyviin tohon noin, kun laittaa vilkun, ja se tulee tänne hudiin eikä tänne näyttöön. Niin kuin Teslassa tulee tähän näyttöön ja monissa muissa, mutta hudiin tuli niin kuin hyvänlaatuisena kuvana. Ja näkyykin isona selvänä näkyy ranget ja ajonopeudet ja liikennemerkkitiedot ja nää. Ja samat näkyy sitten vielä täältä pikkunäytöstä.
paljon uutta taas teknologiaa ja näppäinhommaa, eri käyttöliittymää, että ja blinkutusta on monenmoista, että onko tää nyt ajonopeus menee vähän ylitte rajoituksen, niin heti kerrotaan. Vai katoinko mä vähän sivuun, niin sanoo, että katoppas suoraan. Ja nyt meillä jäi toi display warning, eli nopeusrajoitus, hälytykset, haluatko laittaa pois? Turn off speed limit warning, ok. Nyt se ei blinkuttele. Se itse ehdotti, että haluatko laittaa ne nyt pois vai haluatko kuunnella näitä. Nyt ajetaan Eco-modella. Ja täältä löytyy hyvin tyypilliset moodit: Eco, Comfortti, Sportti, Individual. Miten se sanotaan? Mutta taksikäytössähän paras on Eco, että kulutus pysyy pienenä. Ja tässä autossahan kulutus on pieni. Ja tuulenvastus, vierintävastus, miten se sanotaan? Tuulenvastus. Jotenkin se niin, se on oikein pieni. ilmanvastus. Ilmanvastus. Tasaisesti kulkee kyllä. Hienosti menee. Reagoi hyvin kyllä. Tultiin näyttää mun isälle. Isäni on monta vuotta ajanut taksia ja ajaa mulla edelleen. Tässä Kialla ollaan ajeltu ja katsotaan mitä isä sanoo. Aika hyvä tuolta on nousta ja otetaan takapeille. Ei tähän nyt päätänsä lyö kovin. No mitkä nyt on mietteet siellä takapenkillä? Kyllä holjat tilat. Hieno on auto. Ei olisi usko. Se penkkikin on aika takana, että Oo. Tää on niinku luksusta. Tyylikäs on auto. Tää niitä riittää. siellä on isot tilat alla. Täällä on joku subwooferi on tossa ja onko tää niinku liftbacki tää perä? Nousee toi lasin kanssa, että ei oo semmonen ihan perinteinen sedaniperä toi. 20 tuuman vanteet, Michelinit, 255/45 R20, Pilot Sport EV. Missä nyt kyllä päiväaikaa joka nappula löytyisi. Tyylikäs muoto. Hyvä väri. Näkyykö? Ja tonnekin tulee hudiin toi peruutuskamera. Sen vois muuten sanoa. Joo. Sen mä sanoinkin. Hudiin tuli peruutuskameran kuva hyvälaatuisena myös. 2 kappaletta langatonta latausta löytyy tosta hyvin. Tähän kohti tulisi sitten se taksimittari tänne näytön alle. Ja sitten tää maksupääte jotenkin, se teline ja mittari tässä. Että noi hyvin usein langattomat lataukset jää sinne niiden laitteiden alle sitten. Voisin lyödä vetoa, että tuolla on joku auksi kohta, mistä sitten voi vetää ihan perinteisen johdon, millä ladata tarvittaessa esimerkiksi omaa puhelinta taikka handsfreetä, ne puhelintelineet
että niissä on se lataus, kun laitat sen siihen telineeseen, se lähtee lataamaan ne noi ajovälityspuhelimet. Et siinä ei sitten näitä langattomia latauksia edes tarvita. Testataan tää navigointi. Tästä käydään tuossa River Golfin parkkipaikalla, vaikka kuvailee lisää, niin laitetaan täältä ehdottaa nyt, että River Golf, tosta noin ja start. Sieltä tuli tietoja ja valokuviakin, että mikä paikka tää on, niin kuin Teslassa. Ja katsotaan nyt sitten, se starttaa tuosta noin. Ja meinaan tuossa kertoi kans kaikkea, että muistithan ottaa tavarasi mukaan, eihän jäänyt puhelimet ja rahapussit autoon. This function does not support adjusting to specific values. Please operate manually. Can you change language Finnish? Can you speak Finnish? Puhu suomea, ymmärrätkö? Mitä? Sanoiko se päivää? Voitko puhua suomea? Could you please say it in another way? I'm not sure I understood correctly. No niin, tutkitaan nyt sitten vähän tästä tarkemmin. Mä aloitan nyt tästä maavarasta. Tää mua vähän jännitti, että kuinka matalaksi se menee, että taksikäytössä taas tulee se pelko sitten, että ottaa kiinni, on jääkökköä, vähän huonompaa tietä, niin napahtaa helposti sitten joku tonne pohjaan. Mutta eihän tää nyt... Ei tää nyt ihan surkea oo. Tuossa aika hyvän olosta suojaa tohon akkuun, että en tiedä kuinka paljon suojaa ja mitä tarkoittaa, mutta oven kahvat on taas tämmönen sähköauto-tyyppinen, mitä nyt on ollut. Ja tää pitäisi tästä tulla sitten näin. Ja niinhän se tuli. Tässä on fyysinen avain. Siinä on perinteiset toiminnot. Ja riittää tietysti taskussa kun pitää, niin hommat pelittää. Penkki tuntuu hyvältä. Säätömahdollisuuksia. On oikein tarkat ristit selän tuen säädöt. Saa hyvin tarkasti katsottua. Ja täällä pitäisi olla sitten hierontatoimintoja ja tuuletus ja lämmitys. Juu, täältä lähtee näytöstä esimerkiksi nyt tuuletus lähtee päälle. Se onkin kiva kesäkeleillä. Ja talvella sitten lämmitellään tästä pikanäppäimestä, saa ratin lämpiään tietysti. Eri tasot löytyy jo. Näytöltäkin saa näköjään sitten säädettyä selkänojaa ja koitin tässä katsoa, kun täällä on kaikki englanniksi, niin mä itse tykkään kyllä, kun Suomessa ollaan ja Suomeen osataan, niin suomeksi laittaa asetukset. Ja jos mun isäni, vanhempi mies, joka ei tämmöisiä englannin sanoja osaa, niin olisi kiva saada suomeksi ne. Niin ei ole valittavissa, valitettavasti. Englantia ja ranskaa ja ruotsia ja Kiinaa. Mutta ei se mitään nyt sitten. Jatketaan. Jes, tsekataan sitten kyytiin nousu ja poistuminen. Aika iso, niin kuin nähdään tää tässä tää aukko. Lupaa hyvää. Jalka ensin tohon noin ja pää ottaa hiukan tosta kiinni. Mutta onhan täällä valtaisat tilat jälleen. Ja penkit on hyvän tuntuiset kyllä. Keskipenkki. Tässä on keskellä olevalle hyvät jalkatilat. Täältä löytyy näyttö, missä on sitten saa takalämpötilat säädettyä ja ilmastoinnit ja musiikit saa säädettyä täältä kanssa. Joo, radiokanavat ja noin. Ja kai sieltä jotain pelejä lapsillekin tulee. Onko siellä joku latauspiste? Vai mitä ne no, täällä on USB-C
Ja tästä saa säädettyä ilmastoinnin Ritillä hommaa. Ja nyt on pakko sanoa, kauhukahva löytyy. Tää on hyvä, että tää löytyy tää. Ja jossain jotain uhkailtiin, että kun on lasikatto, niin sitten ei laiteta näitä. Mutta tässähän on lasikatto ja täältä löytyy tämmönen. Se on hyvä. Varsinkin ikäihmiset, kun ne taksista nousee ja näin. Tähän saa sitten bisnesasiakkaat läppärin hoidettua työhommia. Vaikka Tampereelta Helsinkiin lentokentälle, niin tässä näin näpytellä työhommat sitten. Se on hyvä. Oliko siellä tölkkitelinettä missään? Ei ollut tossa, mutta täältä sitten aukeaa varmaan tää keski. Täältä löytyy sitten nää luksus. No niin. Kyllähän tääkin hyvältä vaikuttaa. Joo. Täällä on kyllä hyvin päätilaa sitten tää lasikatto auttaa ja kyllähän tänne jalkaa joutuu kans nostamaan, mutta katsotaan pylly ensin ja just kun tässä oli tää aika iso tää aukko kuitenkin, niin pylly ensin ja sitten kato kuljettaja auttaa jalat, niin aika hyvin menee tännekin kyllä. Sitten tsekataan tää repsikan paikka. Ei ottanut pää kiinni tosta mihinkään. Hyvä penkki. Löytyy kans säädöt, ristiselän tuet ja hienosti pelaa. Kyllä tässä asiakkaana kelpaa. Katsotaan poistuminen. Kauhukahva löytyy. Joo. Noihin on hyvä vetää, kun uutena auto tulee, niin toi suoja muovi tohon noin, että kun niistä kengistä aina osuu tohon noin, niin ne kuluu nopeasti nämä maalit näistä ja rollaattoria tuodaan tähän lähelle, niin se aina kolahtelee sitten näihin, niin näähän on jo sitten naarmuilla nopeasti, niin niihin jotain suojaa vetää heti uutena. Katsotaan sitten peräkontti. Siihen mahtuu kyllä hyvin matkalaukkua. Kyllä mä näkisin, että tuohon pyörätuoli menee hienosti, vähän isompi kokonenkin. Rollaattori menee. Tää on nyt tulee mieleen, että mitenkä toi rollaattori, pyörätuoli, jos on vähän isompikin pyörätuoli ja sitten toi lasi laskeutuu, niin ottaako jostain näistä kiinni sitten, kun tää on kuitenkin näin korkealla, että tätä ei saa laskettua alas. Täältä löytyy hyvää lisätilaa latausjohdoille, auton fiksaus aineille ja räteille, kyllä, se on hyvä. Tää vähän jää nyt mietityttää, että sitten kun tää tulee, että laskee täältä, että jos tässä on niinku pyörätuoli, missä on rengasta ja tappia, niin se ottaa näihin kiinni sitten ja nämä on lommoilla ja naarmuilla. Pitäisikö meidän käydä mun mummultani lainaamassa rollaattoria ja katsoa, miten se tohon menee? Paras olisi se pyörätuoli kyllä. Kyllä mä sen rollaattorin tohon näkisin hyvin menevän, mutta se on. Kyllähän se silläkin. X-Peng. Siinä on peruutuskamera ja tämmönen valo. Viiva menee. 1931 litraa, kun kaadetaan nämä penkit. Ja 573 litraa oli, kun penkit on tossa. Okei, katsotaan sitten vähän sisältä näitä paikkoja. Ja näistä piti sanoa näistä penkeistä, että nämä on aika napakka nahkaistuimet. Näissä on 8-suuntaiset sähkösäädöt ristiselän tuella. Oli se lämmitys, tuuletus ja hieronta. Vakiona keskinäytön koko 8,8 on toi pikkumittari ja 26-tuumainen tuulilasin heijastusnäyttö hudi. Elektroninen taustapeili pitäisi olla. En ole nyt saanut sitä kyllä vielä päälle mistään. No,
Täältähän löytyy aika isohko lokero, kans sitten on tavaroita ja juttuja, mitä aina tarvii sitten. Mukitelineet on tossa, 2 kappaletta ihan perus. Ja valmiina on tommoset muovi silikonipohjajutut, eikä tarvitse lisäosana ostaa erikseen. Oi. Ja langattomat lataukset oli tossa. Kaiuttimia pitäisi olla monenmoista ja hyvin soida. Ne voitais vielä tuossa kuunnella. Ei voida videolle ottaa, kun tekijänoikeudet tulee. Paitsi jos vällismusiikkia tai veljeskuntaa soittaa, niin mä voin antaa oikeudet. Sitten täältähän löytyy nyt sitten tää iso näyttö, missä on monenmoista säätöä. Tässähän menisi jonkin verran aikaa, kun tätä rupeaisi oikein tutkimaan, mutta katsotaan nyt tästä, mitä löydetään. 3D-asetus, niin me päästään täältä sitten 3D:nä tutkimaan ympäristöä. On hyvän näköinen. Taksissakin tosi usein outoja pihoja, paikkoja, missä on kiviä ja erilaisia esteitä, niin pääsee sitten tästä tarkistelemaan, että onhan kaikki ympäristössä hyvin. Mistäs me nyt sitten nähdään näistä nämä reunat, joo. Sieltä löytyy lisää. Golfari pääsee kohta kuvaan. Lights. Joo, kieltä ei saanut suomeksi. En tiedä, onko tulossa sitten päivitys. Ja tälle Xpengille pystyy puhuu. Hey Xpeng! Hi there. What's up? Could you please say it in another way? I'm not sure I understood correctly. Kurkataas nyt äkkiä täältä, mulla on muistinlappu, että mitä kaikkea tässä on, kun eihän mä nyt voi näitä kaikkia muistaa ulkoa. Tää sanoo, että äänentoisto 20 kaiutinta surround-järjestelmällä, jossa kuljettajalle omat ristiniskatukikaiuttimet, esimerkiksi navigointia varten. Okei. Energiatehokkuus on erittäin alhainen, ilmanvastus ja pieni kulutus alkaen 15,4 kilowattituntia 100 kilometriä kohden. Suomessa olisi kattava 7 vuoden takuu tai 160 000 kilometriä. Okei. Noin voidaan tarkistaa vielä, kun päästään autolähteelle myyjältä näitä kaikkia, mitkä on sitten taksin takuut ja näin. Ja Suomessa virallinen huoltoverkosto, esimerkiksi autolähde Tampereelta löytyy ja Helsingistä löytyy. Ja tulossa varmaan sitten muualle jossain kohtaa. Takaveto löytyy ja neliveto löytyy. Ja tässä nelivedossa sanotaan, että kiihtyvyys 0-100 vain 4,3 sekuntia. Täältä näin latausluukku auki. Se on ihan perinteinen setti. Onkohan tässä valo, että pimeällä näkyy? En näe kyllä heti mistä sinne valo tulisi, mutta toivotaan, että jostain tulee. Niin, se on ihan perinteinen noin. Ihan näyttää suoja tuohon. Joo. Kurkatas mä vähän lunttaa. Lataa jopa 446 kilowatin teholla 10-80% vain 12 minuuttia. 200 kilometriä lisää toimintamatkaa vain 5 minuutin latauksella. Sehän on ihan kuningas juttu taksikäyttöön. En ole tämmöisillä latausnopeuksilla töitä tehnyt, mutta tää tulee olemaan tulevaisuutta ja hyvä niin. Tästä pitää sanoa kyllä niinku tässä ajettavuudesta, nyt kun mennään näitä mutkia ja käytiin tossa noita monttuikin vähän varovasti testaamassa, niin pehmeästi tää niinku, mä sanoisin, että lainehti noihin töyssyihin. Tossakin mentiin, niin tää joustaa tälleen pehmeästi nämä kohdat. Et se on hyvä. Mä oon kyllä tyytyväinen, miltä tää tuntuu, tää ajettavuus. Aika pehmeä on ja siis niinku hyvällä tavalla. Mukavan olonen. No niin, lainataan säkkiä pyörätuolia ja tsekataan mitenkä meidän käy.
Tässä on nyt tämmönen kiinnike, mikä ei yleensä ole, että noin menee vielä tosta enemmän kasaan. Mä en edes uskalla kokeilla. Otetaan nyt varmuuden vuoksi näin päin, että ei vaan me heti koea jo lasi tuohon naarmulle. Mutta tollain mä sanoisin, että se menee hienosti. Kyllä siellä hyvin jäi tilaa. Että jos tosta nyt voidaan kuvitella, että olisi semmonen pyörätuoli tätä koko se yleensä on ne tuolit, niin sitten ei olisi tätä lukkoa tossa ollenkaan, niin se menee vielä enemmän kasaan. Että pyörätuoli menee hyvin, se voidaan todeta. Ja rollaattori, vaikka olisi se isokokoisin, niin sehän menee kasaan, niin se menee tohon noin kyllä hienosti. Ja sitten jos on tää ei kasaan menevä pyörätuoli tai rollaattori, niin sit kaataa noin penkit ja toivoo taas, että jos saattajaa mukana. En mä muuta keksi. Joo. Mä oon kärsii aika nopeasti. Itse on kyllä tarkka kaveri näissä, mutta kato, se ottaa heti. Kyllä tää vähän joustaa näin, että se sillain, mutta toi on vaara kyllä semmonen, että se saa osumaan. Onko siellä toisen? Toisella puolella ei oo. Sitten tätä mä ajattelin miettiä tuo arviointi, että kuinka korkealle joutuu nostaa tosta tänne. Mutta kyllä tonkaan elää, mutta vähän siinä joutuu. Mikki meni tonne. Punttisalilla kannattaa käydä, että näissä joutuu vähän nostaa korkeammalle nopeasti, jos painavaa tavaraa, niin tässä joutuu kyllä nostaa aika korkealle. Sitten tää näkyvyys on hyvä, että täällä on tämmöiset lisäaukot, mikä tuo apua tohon, ja peilit ei pahasti peitä. Siellä näkyy kirkko, Nokian kirkko. Tässä kohtaa mä otan hatun pois. Noniin, sitten testataan tää autoparkin. Täällä ainakin, mulla ei mitään käydä miten tää toimii, mutta niinku tästä näin kuvitellaan, että P-parking tossa. Sitten se näyttää mihinkä me halutaan. Otetaan toi. Start autoparking. Jarru pohjaan, start autoparking. Nyt mä vapautan jarrun, tää lähtee menee. Oi. Ilman käsiä. Sehän pakittaa paremmin kuin minä itse. 3, 2, 1, 0. Onneksi olkoon. Parking completed. Nyt testataan toi vielä tässä näet, mikä on tää kun laitetaan ovi kiinni, mikä on tunnelma, mikä on äänimaailma. Ei huono, ei rämähdä. On hyvä. Koeajo on tehty ja hyvä fiilis jäi tästä autosta. Se on näyttävä, on hyvät varusteet, hinta ei oo paha. No, riippuu keneltä kysyy ja näin, mutta näihin varusteisiin ja autoon nähden. Takuut kiinnostaa varmasti taksiyrittäjiä. 160 000 kilometriä, 7 vuotta. Mutta nyt tässä on nyt vielä kuulemma vireillä semmonen, että takseille olisi tulossa rajaton kilometrimäärä ja 3 vuotta takuu. Se olisi ihan jeppis. Kiitos, että katsoit taas videon. Ja ota kanava seurantaan, tilaukseen. Taksi Janne Välimäki, Facebook, Instagram. Taksi Janne Valimäki ilman ääpisteitä. Ja jos tarvitsette luotettavaa, turvallista taksipalvelua, niin soitto vaan, niin taksi tulee ja homma toimii. Nähdään seuraavassa videossa.